Ja morjesta. Nyt ollaan vähän lähdössä tien päälle taas pitkästä aikaa. Ultimaattinen reissu tulossa. Ehkä. Tuossa just kauhistelin sitä, että kuinka paljon tavaraa nykyään tarvii mukaan. Tossahan ei tietenkään ole kaikki vielä. Että vähän jotain ruokajuttuja ja semmosia puuttuu, mutta ennen pärjäs sillä, että oli fleeseviltti, karvahuppari ja pari koppaa kaljaa. Mutta ei enää tässä iässä pärjää. Kyllä kai sitä on tullut vaan niin mukavuuden haluseksi. Mutta joo, katsotaan mitä reissusta tulee. Ja tarkoituksena on varmaan pari yötä puskaparkkeilla. Ja sitten ehkä pari yötä sitten jotain hotellimajoitusta. Mutta semmonen on suunnitelma. Ei mitään. Tervetuloa reisuun mukaan. Tässä vaiheessa on kyllä hyvä pistää jääkaappikin päälle. Ja meidän kova idoli, setämies. Kohta ollaan Ikallisissa, että tästä nyt on vielä, mitä tässä on matkaa. Melkein 700 kilsaa rukalle, että jonkun aikaa tässä jurrutetaan, että en tiedä, teleportataanko itsemme sinne tässä videossa vai tuleeko jotain kuvattuakin matkalla. Teituva. Ai niin, juu. Käydään Teituvalla syömässä. Se on kuulemma ihan bueno ruokapaikka. Se on nyt semmonen välietappi. Ne on tälle viikonlopulle luvattu rukalle ainakin niin kun ihan pelkkää auringonpaistetta ja parhaimmillaan 12 astetta lämmintä, että kelpaa kyllä mulle ainakin erinomaisesti. Velimieskin varmaan kannattaa Täytyy kyllä sanoa, ettei Teituvan lounasta ihan suotta kehuta, että oli kyllä viimeisen päälle. Oli montaa sorttia kalaa, sit oli lihapullia, kasleria, hyviä sooseja, salaatteja, kananmunaa, jälkiruuat, kahvit ja tämmöset. Niin oliko se nyt 14 €? Että jos täällä päin sattuu liikkuu, niin kannattaa poiketa kyllä Teituvalla syömässä. Suosittelen 6/5. Oma arvioni. Menkää kattoo, jos on jotain muuta teidän mielestä. Tykistöön liittyy keskeisesti liikkuvuuteen ja tulivoimaan. Lakki. Päästä. Taas tätä terveysruokaa. Se oli semmonen nopea pitstoppi tonne Pudasjärven Hesburgerille. Niin, ja toki me käytiin autokin tankkaamassa samalla tankki täyteen kutakuinkin. Kanafile ateria ei ollut kovin kaksinen, mutta ei se mitään. Kyllä näillä taas mennään pitkälle. Että tästä on nyt rukalle, niin mitäs tässä nyt oli? 143 kilometriä. Että kyllä autossa istumista on riittänyt taas tälle päivälle. Onneksi keli on ainakin ihan ok, että siinä ei ole mitään valittamista. Aurinko on paistanut koko matkan ja enempi tai vähempi, mutta ei ainakaan saada mitään räntää. Mutta ei mitään, me jatketaan kohti rukaa, sitä maagista laskettelukeskusta.
Tässä vaiheessa oli hyvä ottaa kamera. Ja näin. Me saavuimme Rukakylään. Rukakylä. Hankipaariin mennään seuraavaksi katsomaan. Saman tien kun kerran tänne tultiin. Niin, pelkästään 75 steppiä. Hankipaari. Oluet maistuu taas hyvällä. Nyt sitten autolle kipin kapin ja ehkä vielä pari olutta, että saa hyvän kusihädän päälle ja unta palloa. Vaikka se onkin niin herkullista, niin se pistää närästää. Varsinkin tällä, että jos ennen nukkuvaa mennä vetäsee sen ipan, niin... Mutta siihen on lääke. Paskoe, luontaistuote. Ottaa paskoe naamariin ja... No närästys. No närästys, no more. Mä ajattelin ihan, että juota rennietä, mutta ei. Ruumisarkku. Nukkumiskapseli. Niin. Tää on semmonen niinku nykyajan semmonen, mitä niitä on niitä podeja tuolla lentokentillä. Kyllä. Tää on vähän semmonen potero. Tässä nyt sitten heräiltiin vähän ennen aikojaan, mitä kello on vähän vajaa 8. No, mutta mä jossain kohtaa rupesin yöllä vähän haistelemaan, että ihan niin kuin täällä haisisi dieseli taikka joku. Ja aamulla kun on tätä peittoa niin nuuhkinut, niin tää haisee ihan peräöljylle ja naftalle. No, selityskin löytyy siihen, koska tää on mun matkamersusta tämä peitto, niin siinä on. Kyllä vanhasta autosta tulee aina ominaishaju. Että on semmonen Wunderbaumi ja peräöljy ja dieselikatkun sekoitus. Ja tietysti vähän hometta vielä siihen sekaan. No oli tietysti. No ei se mitään mene. Ei kai se ollut toi inverterin puhalin, vaan se toi... Ja siitä vähän puikula. Eikä siinä siis sinänsä mitään vikkaa, mutta... Niin, mutta nyt vaan on nälkä. Nyt just ei. Saas katto. Se ei. Noniin. En tiedä, täytyykö meidän oikein tehdä toi oikeesti ostoslista. Ei meillä monta asiaa, mutta puolet unohtuu silti. Täytyy varmaan. Annatko sä sen sosiaalisusikan takaisin? Mä pistän sen tohon vaikka. Joo, viime yö oltiin näinkin eksoottisessa paikassa parkkiksella tässä näin. Täällä käy jotain huipulle ja firmoinen tulee. Sillain. Aika uljaat maisemat. Tässä nyt arvotaan sitten seuraavia vähemmän vaarallisia rinteitä. Ei vaan itse on kyllä hirvittänyt kaikista eniten toi tuolihississä oleminen, kun se oli korkein paikakammo. Oli kyllä ensimmäisellä kertaa se tärinä ja tutina ja pulssi oli varmaan 150. Kyllä se nyt tästä, kun pari kertaa ollaan menty ja laskettu, niin alkaa pikkuhiljaa helpottaa. Mutta tosiaan ei viitti todellakaan tällä taitotasolla lähteä laskemaan mitään noita kaikista jyrkimpiä mäkiä. Tonne tietysti tonne freerideen, kato. Mikä on mustalla katkoviivalla merkattu. Sinne. Sinne. Eikä tuu.
täältä tää mun 1 000 000 kerrokseen pakattu lihamureke. Meinaa väittäisi, että tulee hyvä. Ja tää Tomberin stainless steel kokkiveitsi. Oishan tuossa taukotuvassa ollut kaikki fasiliteetit, mutta mieluummin kerässä. Tällä kun ei ole mitään paistilasta edes mukana. Ei tullut vaan mitään. Ne on kaikki pesujäljillä jossain. Sillaihan se yleensä. Siellä on muutama karavaanarikin näköjään. Mitä tubettaja tekee? Tubettaja tubetta. Huomasitko sä, että ne on karvanopat? Osta 1. Juo 2. Täytyy myöntää, että ei olla ainoita, kun tuossa katteltiin noita Joo. varistolaisia, niin niillä oli ihan sama meininki kuin meillä. Kyllä ihmisillä reppukaljaa tuolla. Tää on vaan niin pirun hyvä paikka, joka menee käydä tunteeksi oikeastaan. Ei viitti mennä siirtyä noihin rantatuoleihin, mutta tää on paljon smoothimpi paikka. No niin, kai kun ei tähän osu tuuli sillä. Ja aurinko vaan paistaa. Sitä mä vaan mietin, että kuinka paljon mahtaa naama palaa täällä. I've been holding on so tight, 'cause all that I do was easy to use. So call my time, but you weren't really mine, just something to do. Kato, ei oo korkean paikan kammosta enää mitään tietoa, kun on ottanut vähän rohkaisua. Näin on. Hyi, tää pysähtyy taas. Juu, tää jäi tähän. Nyt on pakko istua. Joo, siinä käytiin vähän rukabeisissä hörppäämässä virvokkeita. Juotiin vähän omiakin juomia. Niin, ja juotiin vähän omiakin juomia. Sori siitä. Mutta kyllä me tänne rahaa kannetaan tälläkin reisulla. Että älkää murehtiko. Tää on tämmöstä hökälöintiä taas vaihteeksi, mutta tonne ollaan menossa. Rukavalley. Mutta tää päivä on ollut kyllä tosi komea. Keli on ollut aivan täydellinen. Saa sanoa, että nyt on aurinko paistanut ihan pilvettömältä taivaalta monta tuntia. Ja tuolla beisin siinä terassilla ulkona, siellähän oli rantatuoleja ja kaikkea. Porukka tosiaan viihtyi hyvin ja musiikki soi sopivalla volumella ja on ollut oikein mukava. Tästä on hyvä jatkaa. Varmaan mennään kärventää makkaraa seuraavaksi. Mutta aika piruissa terassa. Tällä paikassa. On kyllä aika reippaa kokonaan. Sitten vaan tulistelemaan. Ai ettien että. Mäkeä ylös. Oi, syttön oksa. Toivottavasti nyt ei kaaduta ja telota itteemme. Kyllä tää ikäisillä tarvitsisi olla kypärä päässä jo ihan tällä koko ajan.
Vaikkei oo sukset tai lauta jaloissa, niin kypärä tarttis aina olla. Varsinkin kun on noita virvokkeita nautittu ehkä muutama. Ei me paljon olla kyllä otettu. Kyllä se siitä lähtee. Mä uskon niin. Onko siellä klapikone? Mikäs täällä oikein on? Ja, siihen pultattu kiinni ja... Joo. Saa siitä hammeroida. Täytyykö oikein testata? Joo, kommeesti. Vähän saisi olla järeempi hammeri täällä. Mutta kyllä. Täällä on kyllä hyvin järjestetty tämäkin homma. Pienitään nyt toinen tosta jo malliksi. Tosta alkuun ja... Mä otan nää pienityt tonne noin. Joo. Eiköhän sitä siinä taas urheiltu tarpeeksi tän päivän muiden urheiluiden päälle. Höyryävä kuuma makkara. Maistuuko makkara? Mä vedän kyllä toisen makkaran. Niin mäkin. Tää on kyllä komea, kun päästään tulistelemaan. Noin. Onko se hyvä? Se on hyvä. Kyllä taas tuli täydellistä. Ei voi muuta sanoa. 5/5. Jaha. Mennään katsoa, että onko siellä vielä aurinkoa tuossa seinustalla. Base entrance. Me päästiin tänne järkevälle puolelle. Kyllä. Tuolta pääsee varmaan. Se on noita rantatuoleja. Niihin paistaa aurinko. Kato, toi seinustakin on ihan vapaana. Vai mennäänkö oikein rantatuoleihin? Katsotaan ne. Että jos käydään oikein ostamassa joku juomat. Ja... Juu, totta kai käydään. niin, että saadaan lasitella. Pakkohan se on. Voidaan sitten ottaa pienellä rapatilla. Jop. Yes, mennään kattoo. Lonkero originaali. Ai, kippis. Hei, kippistä. Ei mitään ipoi hanas olis. Oho! Mikäs sorbetin sä kävit hakemassa? Hei, se on varmaan sorbetti. Tää päivä on kyllä mennyt vähän tämmöiseen röpöttelyyn laskettelun jälkeen tietysti. No, oltiin kumminkin rinteessä. No, rinteessä oltiin... Varmaan 3 tuntia. Niin, kaiken kaikkiaan. Niin, varmaan 3 tuntia laskettiin rinteessä kuitenkin niin kuin sillä aktiivisesti. Niin kyllä tässä on ihan hyvä palkita itseensä. Semmosta se on. Ruka. Kyllä. Nätti auringonlasku. Me mennään ihkuun varmaan seuraavaksi. Kai sinnekin voidaan mennä juomaan yhdessä. Onks ihku edes auki vielä? Ja nyt tuli käsky
juomista. vasenta. Nyt pitäisi niinku tällä kädellä ottaa. Niin, vaihtaa väliä Tuu muuten huomenna teidän rinteeseen. Totta kai, totta Nähdään kai. siellä. Joo. No niin, hyvä. Hieno meininki. Let's make this a mission. Everybody, let's agree that MCs need a tissue. The folks my only issue. I bet your mama miss you. Ruka-kebab testiin. Tätä on kehuttu. Niin, täytyy testata. Katsotaan mitä tulee. Saadaan kohta hyvää kebaasia. Ja ei pysty. Ei. Kiitos. Alkaa uskomaton mässäily. Maistetaan se oikein. Nyt täytyy sanoa, että tää tuli niin nopeasti tää setti, että... Jaha. Semmonen semi-ok, mutta... Onko tää infernaalista? Onko tää infernaalista? No, onneksi nää on merkattu. Melkein jo lipeä. Ei pysty. Hei, Ruka Nordic 2021. On kyllä viimeisen päälle niinku auringonlasku ollut. Hienon päivän kruunaus kaikin puolin. Tänään, jos koskaan, on niinku kelit suosinut. Kyllähän me lasketeltiin aika monta tuntia. Sitten noit virvokkeet vei voiton kyllä. Eipä siinä mitään. Ja huomenta täältä aurinkoiselta Rukalta. Nyt onkin sitten pariksi seuraavaksi yöksi puukattu tuolta Rukatontusta kämppä. Kieltämättä toi Van Lyfe-renu on muuttunut vähän semmoiseksi metaanimoskeijaksi tässä näin parin päivän aikana, että alkaa olla aika ödörit. Mielellänsä sitä menisi jo. Puhu vaan omasta puolesta. Puhu vaan omasta puolesta. Käydään katsoa, onko toi restaurantti nyt tää auki. No, käydään katsomassa, että onko se auki. Mutta hei, keli on taas mitä mahtavi. Aurinko paistaa vaan. Ja... Joo, mennään kattoo, että jos toi olisi auki toi ravintola nyt, mutta mä vähän luulen, että se aukeaa taas. Oliko kello 16 vai millään se aukeaa? Onko öppnas? No. On tää auki ainakin ovi. Joo, joku jaffetti olisi voinut olla kova sana. Mitäs nyt kehitettä? Tarviiko ottaa sellainen pieni käpyttely tonne noin kylälle ja täytyykö hakea joku vissyt tuolta autosta? Mä tässä vissyä juonut pari Joo. Juu, ja eikä mitään, kyllä mä ton matkan selviä. Mennäänkö saman tien vai onko jotain? Ei, mulla mitään pitäisi olla. Kyllä mulla niinku maksuväline on mukana. Oletettavasti mulla on puhelin mukana. Ja lähdetään sillä hyvin rauhallisesti tonne kylälle. Täällä on kas koko ajan jotain kaiken näköistä niinku raksahommaa menossa. Että ainakin tosta päätellen, kun noita kattelee tommosia kaikkia kontteja täällä näin. Mutta mikä ettei. Se on hyvä, että tämmöistäkin toimintaa niin ylläpidetään ja laajennetaan. Että ei se väärin ole. Ruka on kyllä ainakin omasta mielestä ihan onnistunut tämmöisissä. Ei oo huono. Joo, ja tuolta voi ottaa tommosen isomman hypyn sitten. Tuolta laskee ja tosta kumpareesta vielä leiskauttaa ilmaa. Taisi olla eilinen afterski vähän liikaa. Kaikesta päätellä. Meinaan, kun ei tuolta kauhean pitkä matkaa ole, mutta on tässä ylämäkeä nyt jonkun verran. Ja lunta tosiaan täällä on niinku alettu jemmaamaan jo ensi kautta varten. On sitä siinä.
En tiedä kuinkahan monta tonnia tuossa on lunta. Mutta paljon. Näyttää ainakin siltä, että toi on varmaan sitä, että se peitellään sitten kesäksi. Juu. Täytyy ottaa happea tässä välillä. Sudenpesä, mikäs tää oikein on? Ei oo tainnut olla hetkeen tässä mitään niinku actionia. Taikka sitten me ollaan vaan niin väärään aikaan vuodesta liikenteessä, että no, kaipa tääkin käytössä. On tää kyllä melkoinen kompleksi kaiken kaikkiaan, kun miettii, että mitä kaikkea tähän niin kuin vaarojen ympärille on niin kuin kehittynyt. Niin melkoista rakennelmaa. Onko tää nyt itselläni, onko tää 3. kerta, kun mä oon niin kuin rukalla laskettelemassa, että ei oo kans kovin montaa kertaa tullut käytyä, mutta joku 750 kilsaa on matkaa kotoa, niin ei tänne niin herkästi tule lähdettyä yhtäkkiä, että kun sen tietää, että se on muutaman päivän reisu väkisinkin. Niin tossa kun mä tosta rakentamisesta puhuin, niin kyllä sitä täällä on. Restaurant Zone. Jos karaokesta tykkää, niin sinne sitten kannattaa mennä. Niin, se on place to be. Itse en niin kauheasti välitä sit karaokesta, niin kyllä on jäänyt menemättä. Siinä lähti kondolit matka. Tuolta mekin tultiin alas, että heilahti. Mutta nyt mennään tsekkaa, että onko toi pitäjäpirtti auki, että mainostetaan jättimunkkeja ja muuta semmoista. Lähinnä tässä nyt on jonkun sortin lounas taka-ajatuksena. Joo, mainostetaan buffettia, hyvä. Mennään tsekkaan. Joo, auki ainakin on. Ralliratti ja kaikki. Kato mikä lisävalopahtori. Oho. Onko nätti? Vanha tuttu 75 Steps. Tunnelitaiteen kuvausta. Niin, että tuleehan tuossa vaikka kuin pitkälti laskettaa, vaikka vaan tuolla hissillä menisi. Joo.
näyttää aika mukavan leveältäkin vielä. Pitääpä kattoo sitten. Pääsee ainakin kohta suihku metaanimoskeijasta vähän tilavampaan koppiin. Ja huomenta sunnuntaipäivää. Sitä ei paljon eilen tullut mitään muuta kuin löffailtyä. Tai niin käytimme tuolla kylillä yhden kerran, mutta muuten oli kyllä semmoista sluipailua. Vähän semmoista toipumista siitä toissailla afterskiista. Että tuli ehkä otettua vähän sillä reippaasti noita virvokkeita. Mutta kyllä me nyt taas lähdetään tonne rinteisiin. Että keli on taas mitä mainioin, että ei voi valittaa. On lämmintä aurinkoista, ei käy tuuli kyllä varmaan oikein niin kuin yhtään. Nyt ainakin on aivan tyyntä, että mä pääsen vähän tosta kuvaa. On kyllä viimeisen päälle. Ei mitään, laskukamat vaan päälle ja rinteeseen. Me päästään tästä niin kuin tuolla ankkurihissillä mun mielestä tuohon niin kuin Rukakylään ja sieltä sitten jatketaan sitten joko tuolla gondolilla tai sitten tuolihissillä. En ole ihan varma, että kumman hissin lähelle nuo ankkurihissit nyt menee, mutta kumminkin. Tästä tulee taas semmonen sporttipäivä tällä reisulla. Taika niin, saa nyt katsoa millainen huvittaa. Niin, itse olisin melkein nukkunut vielä hetken aikaa. Tuossa oli sen verran tuhti toi aamiainen tuossa hotellilla. Tuli vähän uni silmään siinä. Koko aika tuntuu, että ei ole kyllä kaikki niinku oleellinen taas mukana. Koko ajan tuntuu siltä, että ei ole ihan elämänsä kunnossa. No sitäkin. Onkohan hanska kuivun? Oh jees. Mä olin ihan 100% varma, että hanskat on vielä ihan likomärät, kun ei, kyllä ne on kuivunut. Siitä luottovehkeet. Ja täytyy sanoa, että mä olisin mieluummin ehkä vielä nukkunut hetken aikaa. Mulla on kauhean hiki jo tässä vaiheessa ennen kuin on edes monot kunnolla kiinni ja sukset jalas. Kyllä täytyisi hommata varmaan joku kevyemmät laskettelukamppeet. Hoho. No. Takki auki vaan painaa. Joo. Mennään sillä lailla. Siinä sitä taas ollaan rinteessä. Siinä joku veti, kun on Daredevilina. Alkaa tää rinne olla jo tämmöstä pöperöä, että se tuo vähän haastetta tähän lasketteluun. Välillä vähän liikaakin. Oho. On täällä vähän jäisiäkin kohtia. Pakko mennä takki auki vaan kun on niin helkuti kuuma. Kovaa peliä Bostonissa. Vähän sokerilientä välillä. Jaksaa painottaa menee. Täällä on kyllä niin lämmin, että vois melkein lasketella teepaitasillasi. Melkein joo.
Sitä tuli taas juotua ja syötyä. Tällä kertaa ihan Raksin terassilla. Seuraavaksi varmaan tästä lähdetään vaan tykittää hissillä mäki ylös ja mäki alas sitten toiselle puolelle rukaa. Ja mulla on kyllä huulet rohtunut, ottanut meinaan pikkasen hittiä tuosta auringosta. Tää huulirasvaa varmaan tarvis hakea. Olisi täytynyt olla pizzajuustolla vähän voidella huulia. Rasva kuin rasva, ihan sama. Niin onhan meillä voita tuolla. Niin, ja ottaa tuosta noin Raksin buffetista Pepe-pizza. No, Vähän pepperoni rasvaa. joo. Mähän otin semmosen jo. Mutta on ollut kyllä kommea lasketella taas tänäänkin. Meinaan kun ennen reisua oltiin kuumoteltu jossain kohtaa sitä just, että kuinkahan paska kelit tulee tänne ja muuta, mutta mitä vielä. Aurinko on paistanut koko tämän 3 päivää, mitä ollaan oltu täällä. Mitä mä oon pari vuotta kattellut näitä huhtikuun puolen välin näitä kelejä täältä Rukalta, niin 2 edellistä vuotta on ollut ihan harmaita ne. Joo, Että on niin tosi harmaa keli. ollut se, Nyt on sitten paistanut aurinko senkin edestä. ollut se oikein kunnon harmaa rinne sitten. Täällä on nyt varmaan, jos se kauheasti valehtelee, varmaan alkaa olla se 15 lämmintä. Juu, tässä auringossa rupeaa olemaan. Mutta on ollut kyllä varsin onnistunut reisu. Juu, en tiedä kuinka monta kilometriä ollaan laskettu, mutta ollaan paljon laskettu. Ollaan laskettu pirusti. Et ei ole pelkästään mennyt siihen, että ollaan juopoteltu. Niin, oliko tänään jotain saunavisioa? Niin, en tiedä, että olisiko siinä saunassa käydä. Niin, eikö se kuulunut siihen hintaan? Joo, kuuluu. Siellä se möllöttää ihan pilvettömältä taivaalta. Mutta Rukakylään seuraavaksi lähdetään niinku suuntimaan. Joo. Päästään laskeen aika näppärästi niinku suoraan autolle. Kun auto on siellä, mikä tää nyt oli tää järvi? Talvijärven puolella. Joo. Talvijärven siinä parkkiksella. Ei mitään, jatketaan harjoituksia. Aika häävin tuntuu sitä roikkua täällä näin, kun hissi vedetään stoppiin yhtäkkiä. Kyllä joku vaan hienosti leiskauttelee noista kaikista pateista. On paljon paremmassa kunnossa tämän puolen toi rinne. On. Ei se ole ollenkaan semmoinen pöppyrä. Tuota oli ihan hieno laskea kyllä noiden kaikkien pattejen välistä. Itsehän en tietenkään tuonne tommosesta mistään patista viittin laskea. Kato, hyppääkö? Ei. Pikkusella vauhti hyyty. Sama homma tossa. Joo, ei ole tarpeeksi elopainoa, että tultaisiin niinku tykinkuulana tuolta 100 kilometriä tunnissa. Sitten vähän saunan jälkeen virvoketta. Ja seuraavaksi syömään sitten. Ei kai tässä muuta. Mutta tästä ne voi kurkkia sitten ikkunanraosta, kun tonne järvelle. Tää on tosiaan niinku toi hotellin kämppä. Että tosahan on tommosia niinku... No, näytetään nyt vielä. Tuossa on tommosia huoneistoja kanssa. Että niissähän on sitten kaikennäköiset köökkivehkeet ja näin poispäin. Että täällä ei ole mitään semmosia, mutta... Mutta aamupala sisältyy hintaan, ei tarvitse. Niin, tosiaan muuten juu. Aamupala sisältyi hintaan ja mitä tää oli 2 yöltä 190.
Että en mä pitänyt sillä kyllä todellakaan pahana ja sitten siihen sisältyy toi sauna samaa hintaa. Että ihan jees kyllä, että voi lämpimästi suositella. Rukatonttua ja Rukatontun ravintolansa, mitä me ollaan tuolla syöty, niin Kohta mennään uudestaan. niin ruuat on ollut kyllä hyvät, että ei ole ollut niissäkään mitään niin kuin valittamista. Että semmoista. Joo, tässä nyt hetken aikaa otetaan huilia ja lähdetään syömään. Palaillaan. Täällä vaan katsellaan YouTube-henkan maailmaa tällä kertaa. Tällä enää tehtoot menee. Katos muuten, tuo pakataan lunta taas. Sitten lähdetään kotimatkalle. Hippulat vinkuu. Ja niin sanoiko sä, että ladattiin itsemme ylikuntoon perjantaina? Kyllä. Oli siinä pientä ylikuntoa ehkä havaittavissa. Mutta it is what it is. No joo, se on mitä se on. Mutta jälleen kerran voi todeta, että kyllä Ruka kohteli meitä hyvin. Ja me kohdeltiin Rukaa hyvin tietysti. Joo, mutta kyllä tuo olisi ollut kauemmankin aikaa ihan helposti. Varsinkin kun on tämmönen keli, että aurinko paistaa. Tämmöistä on varmaan luvattu vielä pariksi päiväksi, että mikäs siinä olisi lasketellen. Muuten kohta ollaan Taivalkoskella. Joo. Taivalkosken Isojalan valtakunnassa. Ei vaan. Tuossa kyllä mietittiin vähän, että käydäänkö siellä pizzalla vetämässä se Rebelwerksin, mikäs tää nyt oli, Alatino pizza, mutta kyllä taitaa jäädä tällä kertaa väliin. Kello jos 10 vielä. Niin, totta, se paikka ei ole varmaan auki vielä, mutta eikä mä tiedä muutenkaan. Tässä on vielä yli 700 kilsaa kotio, että voi olla, että jää väliin kyllä nyt. Eikä ole kyllä yhtään nälkäkään. Tuli sen verran tuhtia aamupalaa syötyä. Tähän asti on pelit ja vermeet kestänyt, että eikä mitään isoja kaatumisia tullut. Itse en kaatunut muuten kertaakaan. Lähellä oli kyllä useammankin kerran, kun lumi oli sellaista höttöä jo sitten tietysti, kun oli yli 10 astetta lämmintä, niin oli kaatuminen lähellä montakin kertaa. Kaaduiko sä muuten? Laudalla kaaduin kerran vauhdista sillä, että vedin kuperkeikan. Ja 2 kertaa paikalta. Joo. Aika en tiedä, oliko ne oikein kaatumisharjoituksia. Niin. Ja pieni kuperkeikka. No se kuperkeikka oli oikein kaatuminen. Eipä tässä nyt mitään sen kummempaa. Tässä pompotellaan kotiin päin. Toi näyttää navigaattori, että kello 18.26 oltais perillä, että kyllä tässä autossa istumista taas riittää ihan kotitarpeeksi. On se hyvä, että dieseli on noin halpaa. Ei ollut kuin 222.
Ja sitten taas pieni tauko. Haetaan vähän jotain mässytettävää tähän matkalle. Ollaan nyt oliko tää nyt Lapua? Juu, taitaa olla muuten Lapua Lidli, jonka pihassa olla. Mutta sillä se matka vaan pikkuhiljaa etenee. On tää ollut taas kovaa ajamista tää päivä. Heti on synkkiä pilviä, kun ollaan Pirkanmaalle tultu. Ai. Kotimatkaa on jäljellä semmoset 58 kilometriä, että eipä tässä nyt mitään, että ei oo mitään kummallista tapahtunut eikä sattunut. Että kyllä mä luulen, että tää video alkaa olemaan tässä. Kiitoksia kun katoit ja saa niitä muitakin videoita tietysti katsella tältä kanavalta. Mutta nähdään seuraavassa videossa. Se on morjes!